Täällä ollaan Henrik Paulsenin kanssa Fort Delissä. Kiitos, että kutsut meidät tänne kylään. Fort Deli on elintarvikkeiden maahantuontiyritys ja Henrik on toimitusjohtaja ja yrittäjä. Ja nyt kysytään Henrikin kiinnostuksista. No kerro, onko sinua ruoka kiinnostanut, kuinka varhaisessa vaiheessa sun elämää? Joo, kiitos ensinnäkin, että tulitte tänne. On mahtavaa, että pyysit mukaan juttelemaan. Tämä on kiinnostava aihe. Ja kyllä, ruoka on ollut mulla vahvasti läsnä ja mukana ihan lapsuudesta asti. Että mä oon oikeastaan siihen päässyt niin kuin kasvamaan tietyllä tavalla. Että mulla on ensimmäisiä muistikuvia, kun mun äitini oli sisustusarkkitehti ja suunnitteli paljon ravintoloita ja hotelleja. Silloin kun mä olin pieni, niin oli välillä työmaakokouksessa mukana ja kun heillä oli kokoukset menossa, niin mä istuin keittiön pöydällä ja pojat paistoi mulle räiskeleitä. Ja siitä lähtien oikeastaan mulla on ollut se innostus siihen ruuan laittamiseen ja nykyään se on sitten kaikkea muuta, mitä se iso ympyrä pitää sisällään. Joo, niin me itse asiassa tunnetaan jo nuoruudesta, sitten me tavattiin jo tuossa yläasteen ja ala-asteen aikana ja mä muistan, että silloin sä olit oikeasti olit kiinnostunut ja sä teit, sulla oli kokkikerhoa ja muuta vedit siinä. Joo, se oli hauskaa. Ja hauskaa, että sä muistat noi jutut, että vaikka mekin ollaan tässä nyt vuosia niin kuin nähty, niin ne oli hauskoja muistoja. Mm. Joo, silloin vedettiin, olisinko mä ollut 12-13 ja samanikäisiä ja muutaman vuoden vanhempia kavereita oli sit siellä. Ja me yhdistettiin, että pelattiin ensiksi vähän sählyä ja sitten tehtiin kokkikerhon kokkauksia. Ja se oli aika hauskaa, mutta tosiaan niin koko elämän se on ollut tähän asti mukana tuo ruoanlaitto vahvasti. Joo. No mites koulun jälkeen sitten kävi, niin mihin se kiinnostus sua vei sitten siitä eteenpäin? No kyllä se on ollut se kiinnostus tosiaan siellä koko ajan mukana, mutta sitten tietenkin perhe velvoitti ja halusi, että pitää kirjoittaa ylioppilaaksi ja sitten sen jälkeen kaupallista kouluun. Ja mä olin koko ajan kumminkin samaan aikaan töissä ravintoloissa ja siitä oikeastaan on semmoinen niin kuin hauska tarina, että kun mä olin ollut töissä Helsingin hyvissä ravintoloissa, kunnes mä päädyin sitten ihan näihin huippupaikkoihin, niin silloin muun muassa Palaseen sain sitten hienoa oppia sieltä kuuluisilta keittiömestareilta, niin mulla ei ollut kokin ammattitutkintoa. Mm. Ja koska mulla oli pitänyt se ylioppilaspuoli käydä läpi ja mä soitin sitten silloin ja selvitin sitä ja yhdessä sitten Perhon silloisen rehtorin kanssa päädyttiin sellaiseen vaihtoehtoon, että heillä on just tämmöinen näyttökoe tulossa valmistuville kokeille, jotka on 3 vuotta käynyt, että hyppää sinne mukaan, koska ei ollut mitään järkeä, että mä menen opettelemaan kääretortun tekoa sinne 3 vuodeksi, kun niin mä olin jo tehnyt toisenlaista ruokaa. Ja hyppäsin mukaan ja sain hyvät pisteet, valmistuin sieltä ja viikko sen jälkeen he soitti mulle, että he halusivat mut keittiömestarikouluun, missä oli yksi perutuspaikka, niin mä hyppäsin sinne. Et yhtäkkiä mä olinkin saanut sitten ne parhaat tutkinnot, mitä Suomessa voi keittiöpuolella saada, niin mä sain ne aika nopeasti sitten, mutta tokihan siellä oli se tietotaito ja valtava kiinnostus siihen ala-aluun aikaisemmin, että sehän oli vaan sitten nämä paperi. Joo. Hienoa. Sitten sä työskentelit useammassakin ravintolassa siinä sitten, niin eikö sulla ollut sitten alkanut tulla jotain omiakin ravintolabisneksiä siinä? No joo, se meni sillä tavalla, että mä olin sitten, se oli hauskaa, että mä olin päättänyt, että mä lähden ulkomaille ja valmistumisen jälkeen ja hakee sieltä oppia. Sitten muuhun otettiin yhteyttä, mä olin silloin 23-vuotias ja pyydettiin mukaan semmoisen rekryprosessiin ja sanottiin vaan, että haetaan suomalaiseen huippuravintolaan niin kuin keittiöpäällikköön ja ne halusi nuorentaa sitä ja sitten sen prosessin jälkeen mä päädyin klassiseen ravintola Lehtovaaraan keittiöpäälliköksi. Se oli hemmetin hauskaa, kun se mulla ei ollut muuta kuin se innostus, kiinnostus, millä mä pystyin todentamaan se, että mä oon sen paikan ansainnut, koska siellä oli upeita ihmisiä töissä, mutta siellä oli siis henkilökuntaa, jotka oli mun vanhempia ikäisiä, että mä tulin nuorena poikana klassikkoravintolaan niin kuin töihin. Mutta sitten me saatiin tehtyä se muutos siellä ja se oli upeita aikaa. Mä 3 vuotta sitä tein, kunnes mä totesin, että ei kyllä nyt ole oma niin kuin aika ja oma paikka. Ja avasin sitten ravintola Henriksi tehtaan kadulla. Ja sitten niitä ravintoloita tulikin tosi nopeeseen tahtiin. Että parhaimmillaan niitä taisi olla 12 vai 13. Riippuu vähän, miten sitten lasketaan catering-palvelut ja muut. Mutta se oli hektistä aikaa ja silloin mä pääsin todella tekemään sitä, mikä mua aina on kiinnostanut niin kuin intohimoisesti. Joo.
Miten sitten, kun sulla oli, sanoiko, että sulla sama aika oli siis peräti noinkin paljon kuin tusinan verran ravintoloita vai? Joo, kyllä niitä oli päällekkäin ja toki niitä tuli ja meni sitten ja sit täytyy muistaa, että siinä tusinassakin on 3-4 sesonkipaikkaa, että vaikka niin. Hangossa yhtenä tai kahtena kesänä oli 3 ravintolaa samaa aikaa. Toki sama henkilökunta pystyi osaa suorittamaan, mutta kyllä mä muistan semmoisen luvun niiltä hektisiltä vuosilta, että meillä oli yhdessä kuukaudessa me maksettiin 105 ihmiselle palkkaa niin. Ja niin paljon oli suoraan meidän alla työntekijöitä, että sitten oli jotenkin henksupankeista olevia niin kuin keikkatyöläisiä, mutta se oli aika tiukka aikaa että mä muistan myös sellaisen, että mulla oli semmoinen ajanjakso, että mulla oli autossa 3-4 erilaista kokintakkiä, missä oli eri ravintolan nimi ja perjantai-lauantai-iltana mä ajoin takaovelta toiselle ja katsoin, mikä rafla se takki päälle, keittiö ja keittiöstä sali moikkaa asiakkaita ja sitten kun oli poskipusut jaettu, niin sen jälkeen niin siirryttiin seuraavaan, että et jälkeenpäin kun miettii, niin ihan liian nopea kasvu, ihan liian monta asiaa samaan aikaan päällä, valtava kokemattomuus niin kuin yritystoiminnan johtamisesta. Kyllä mä osasin johtaa keittiöä ja mä osasin tehdä hyvää ruokaa ja valvoa, että siellä tehtiin hyvää ruokaa. Ja henki on ollut aina niin kuin se tärkeä, mihin mä oon panostanut, mutta sitten se liiketoiminnallinen osaaminen, niin kyllä se alkoi sitten näkyä, kun alkoi myös vähän niin kuin lama näyttäytyä, niin oli se hemmetin vaikeaa. Okei. Niin sitten tuli lamaa ja sitten jossain vaiheessa varmaan niin kuin alkoi tuntumaan, niin kuin, mä en tiedä kuinka pitkään tätä voi jaksaa tuollaista, niin kuin, että ajaa ja vaihtaa takkiä. Tuntuuko jossain vaiheessa mitään burnouttia tai tällaista? No se on jännä. Multa on monesti kysytty sitä ja edelleen mä joudun sanomaan. Toki omaiset varmaan lähimmäiset sanoo, että joo, varmasti oli burnoutti, mutta en mä kokenut burnouttia. Mutta kai se on sitten burnoutin ehkä next leveli, että kyllä mä oon kerran iltaserviisin aikana yhtäkkiä tipahtanut ja siitä seuraus mehee tonne Meilahteen ja 3 päivää siellä letkuissa, että kroppa sanoi niinku itsensä irti ja siinä vaiheessa mä aloin sitten eka kertaa vähän miettiä, että ei tässä ole niinku järkeä, mutta sitten mä oon jälkeenpäin miettinyt, että miksi mä reagoin silloin siihen kumminkin sillä tavalla, että tää on ihan ok ja se on pakko johtua tästä aiheesta, mistä me nyt sun kanssa tänään puhutaan, eli tästä kiinnostuksesta, intohimosta, että edelleen täällä joka päivä tai asiakastapaamisissa tai muissa, niin en mä koe tekeväni tai menemäni aamulla töihin, vaan mä menen tekemään jotain kivaa juttua, siitä syntyy niinku hyviä asioita. Ja se on ollut mulla niinku aina se juttu. Se on myös, voi olla valtava niinku handicappi tietyllä tavalla, että sä et niinku ehkä tunnista tiettyjä rajoja. Et on niitä hetkiä ollut, että mä oon kadehtinut ihmisiä, jotka menee 8-4 duunia, Ne laittaa sen työpaikan oven kiinni, niin ne ei mieti mitään muut kuin siitä eteenpäin sen iltaa perheen kanssa tai harrastuksia tai muuta. Et hyvä ystäväni Vihman Pekka, joka oli Vanhainlinnan tarina esimerkiksi rakensi, niin mä muistan aina, kun hän sanoi mulle silloin kiireisimpään aikaan, että muista Henkka, että vain yrittäjä tietää, millaista on yrittäjyys kesken yötä. Ja se on musta hemmetin hyvin kiteytetty, koska sähän meet nukkuu niiden ongelmien kanssa, että saat sä maksettua palkat, onko huomenna raaka-aineita, onko nämä ja nämä hoidettu. Mutta mä oon kasvanut yrittäjäperheeseen, niin se yrittäjyys on jotenkin ollut aina se ainoa myös malli mulla. Niin. Sulla on sitten niinku kasvanut, kyllä, jos mä ajattelen ravintolaa, niin se on vähän sama tai ehkä next level jopa tällaisesta videotuotannosta, että siinä on niin paljon niitä pieniä juttuja, että jos unohtuu yksi raaka-aine tai sitä on liian vähän, että se on niin paljon muistettavaa nippeliä, tarvittavaa, tai yksi henkilö, niin että se tavallaan romahtaa se koko ilta siellä, niin sulla on varmaan kasvanut sit se toleranssi jotenkin, tai miten sä pystyt hallitsemaan stressiä ja ajatusta, kun sä meet nukkumaan. No joo, se on just näin, ja joskus on tilanteita, että kotona vaimo vaikka sanoo mulle, että eikö sä nyt stressaa tosta asiasta. Mä sanon, että ei, tää on ihan pala kakkuu, että mulla on nyt 10 asiaa mielessä, mitä mun pitää muuten miettiä, kun taas toiset ihmiset on sellaisia, että ne ottaa pienemmästä sen stressi. Se on varmaan se, mikä mulla on, niinku, joko se on tullut äidinmaidosta tai sitten se on kasvanut tässä vuosien myötä, se semmoinen toleranssi niinku siihen hektisyyteen ja ne, ketä mua tuntee, sä tunnet, että eihän mä nyt pienenäkään paikallaan pysynyt, että aina on urheiltu ja pelattu ja tehty kaikki erilaisia asioita, että samalla se on mulle se ehkä
pahin pelko on, on semmoinen niin kuin tietyllä lailla stabiilisuus ja normaalius tietyllä tavalla, että mä en voisi olla niin hektisesti touhuta. Mutta sieltä se varmaan tulee sitten se paineensietokyky myös. Joo. Okei, sitten jossain vaiheessa, nyt ollaan täällä Fort Delissä, niin mä veikkaan, että tarinaan kuuluu, että ravintolat jossain vaiheessa jäi vähemmälle ja se siirryt tähän. Miten se tapahtui sitten, semmoinen muutos? No joo, se oli, osa oli haluttua ja osa oli haluamatonta. Et silloin kun sit lama iski, niin totta kai se näkyi ravintolabisneksessä. Ja mun se osaaminen on aina ollut siellä niin kuin fine diningissa ja semmoisessa vähän niin kuin kalliimmassa, mitä yritysasiakkaat käyttää. Ja silloinhan se heijastui vahvasti siihen. Ja sitten osa paikoista myytiin, osat lopetettiin ja osat jouduttiin lopettamaan. Ja edelleen mä pidän sitä semmoista, niin kuin sanotaan, 2008-2014, niin mä pidän sitä niin kuin todella kovana oppikouluna, tämän alan niin kuin yliopistotutkintona, että kun sen on niin kuin mennyt läpi, että niiden pettymysten ja vaikeuksien kautta on pystytty niin kuin ammentamaan sitten, että moni muu olisi jäänyt sinne niin kuin makaamaan. Ja mä vaan sitten käänsin sen, mä mietin, että tämä olemassa oleva tietotaito mulla, mikä on, niin miten mä voisin sitä enemmän hyödyntää. Ja silloin Restelin silloinen toimitusjohtaja Sivula Harri headhuntta, se soitti mulle, että voit sä tulla heidän organisaatioon, mikä oli mulle aikaisemmin ollut aivan niin kuin poissuljettu juttu, että mä menisin johonkin niin kuin hyvin tietyllä tavalla vanholliseen ja niin kuin isoon organisaatioon töihin. Ja sitten mä sanoin, että mä voin tulla, mutta sille ehdolle, että mä en tule palkkalistalle, vaan että mä oon konsulttina, että mä tuun niin kuin auttamaan, koska sillä mä tajusin jo, että mä pystyn pitämään sen mun mielipiteen ja kertomaan vaan sen niin kuin suoraan, koska niin. Mulla ei ole mitään muuta velvoitetta. Siinä meni muutamia vuosia, tehtiin hauskoja hommia ja sitten mä mietin, että ei vitsi, että mulla ei niin kuin tämän meidän alan pöydän toiselta puolelta vielä, mä en ole kattonut tätä, eli täällä tavaran toimittajan näkökulmasta. Niin. Eli kun mä oon itse ostanut niitä tuotteita, mä tiedän, miten se palvelu pitää sinne tehdä, jotta ne päätyy ruokalistoille, niin sitten mä tajusin, että tämähän on se oikea kuvio. Ja 5 vuotta sitten hypättiin tähän. Ostin silloin 1/2 firmasta ja sen jälkeen on lunastettu loput. Ja nyt me ollaan tuplattu tämä ja me ollaan tosi hyvällä niin kuin kasvun tiellä. Ja se, miten me ollaan se tehty, on se, että mulla on 10 ihmistä töissä, joilla on valtava intohimo ja kiinnostus siihen niin kuin asiakaspalveluun. Et me ollaan se myynti käännetty sillä tavalla, että me halutaan, että se asiakas ymmärtää, että se tarvii tätä tuotetta ja sitten vasta tapahtuu se myynti niin kuin teknisesti. Koska tällä alalla on perinteisesti aina tehty myyntiä hyvin vanhollisella luukuttamistavalla. Tai sitten se on ollut niin, että se on ollut ison yhtiön tavarantoimittaja ja asiakas tietää jo, mitä se tarvii. Niin silloin ne myyjät on ollut enemmän ja vähemmän myyntiesittelijöitä. Ne on tuoteesittelijöitä. Ja ensimmäinen, mitä mä halusin täällä muuttaa, on se, että opitaan klousaamaan. Eli helpotetaan siitä, tehdään se kauppa loppuun asti ja sitten siirrytään aina seuraavaan. Mutta meillä on hieno tarina tässä ja suurin osa päivästä mulla menee tähän bisnekseen ja tämän bisneksen kehittämiseen tällä hetkellä. Joo. Mutta se on tosiaan, voisi kuvitella, että toi sun kokemus siellä ravintoloitsijana siellä asiakkaan puolella on niin kuin aika avain tässä hommassa ollut, että sä pystyt tietämään, että mitä oikeasti voisi tehdä paremmin heille. No se on just näin. Ja sit mä pidän itse sitä isona asiana, että kun ainahan sanotaan, että niin kuin kaikki tuntee apina, mutta apina ei välttämättä kaikkia. Eli kun se historia, mikä mulla on, niin hirveän moni meidän asiakkaista tai niistä päättävistä tahoista tuntee mut tai mun taustan. Ja se mun tausta on siellä laadukkuudessa ollut aina. Niin nyt kun me esitellään jotain tuotetta, mikä me ollaan löytty maailmalta, niin me ollaan vähän niin kuin muita edellä. Siinä, että sille tuotteelle on se uskottavuus jo olemassa. Niin. Että mä en niinku tuu sulle esittelemään, että mulla on tästä purkki hunajaa, vaan se lähtökohta on jo, että sä mietit mielessäsi, että toi on Henkka myy tota, niin toi on varmasti hyvää hunajaa. Okay, ja siirrytään jo keskustelussa siihen, että no mihin tätä ruokalistalla voitaisiin laittaa. Eli me myydään niitä ideoita myös siinä sen tuotteen lisäksi paljon. Niin, että se tulee, kun ne tuntee sut, niin ajattelee, että sulta saa myös ideoita ehkä sit siihen hommaan. No ehdottomasti ja meidän muulta tiimiltä. Et meillä on kaikki myyjät, on keittiömestarin taustasi, meillä on maahantuonnissa huipputyypit täällä, meillä on paljon päämiehiä, kun tätä on tehty niin kuin pitkään. Et kyllä se meidän uskottavuus on se niin kuin vahvin asetti tietyllä tavalla tässä jutussa. Joo,
Kyllä, ja miten mä oon seurannut tätä sun yritystä, ihan katsoo, kun numeroitakin katsoo, niin tämähän on siis hyvin kasvava ja erittäin kannattava yritys, nyt tää Ford Delia. Sit sä oot mun mielestä, kun sä keksit koko ajan kaikkea uutta, niin sä oot nyt ruvennut tähänkin keksimään varmaan jotain uusia, niin mitä sulla on liiketoiminnassa ideoita tällä hetkellä? No, joo, se on just näin, ja meidän pitääkin keksiä niitä. Muutenhan se kasvu ei ole, että aika harvassa bisneksessä sä pystyt olemassa olevalla portfoliolla moninkertaistamaan sitä, että kumminkin puhutaan nyt niin kuin miljoonista euroista, että jos sä 5 miljoonasta hyppäät 10 miljoonaa ja siitä taas 15, niin se ei sillä samalla oikeastaan ikinä onnistu, ellei tapahdu jotain isoja muutoksia maailmassa. Me ollaan tällä hetkellä uusimpana juttuna, me ollaan suunnattu paljon tuonne biohajoaviin, kompostoituviin niin kuin pakkausmateriaaleihin ja kertakäyttötuotteisiin. Minkä takia? No se on päivän juttu, se on tulevaisuuden juttu, se muovittomuus, mutta sitten jos sä mietit tällä tavalla sen, että jos me ollaan aikaisemmin myyty vaikka kastiketta tai hampurilaispihvin pihviä, niin joltain muulta ne ostaa sen alustan, mihin se annos tehdään, joltain muut ne ostaa ne perunat, joltain muut ne ostaa ne kasvislisäkkeet. Ja sen takia me yritetään täyttää sitä lautasta mahdollisimman paljon, eikä vaan myydä sitä yhtä niche-tuotetta, kun eihän me olla mikään lihatalo. Mutta silti meillä on muutamia tosi premium lihatuotteita, mitkä me tuodaan ulkomailta ja niille on kysyntää. Joo. Että semmosia me kehitetään, että meidän kastikepuoli kasvaa tosi, tosi vahvasti. Meillä on muutamia tosi isoja private label -asiakkaita. Meidän Tuusulassa kastiketehtaalla tehdään niitä ja sitten aktiivisesti on useammassa niin kuin ruokastartupissa mukana ja sitä kautta mä niin kuin matkustelen muutenkin paljon, niin joudun aistimaan erilaisissa seminaareissa, että mitkä ne suuntaukset on. Niin. Mutta sitten se ongelma on se, että niistä pitäisi aina löytää se niin kuin oikea. Mä oon meidän organisaatiossa yrittänyt sanoa, että vaikka meillä on intohimo ja kiinnostus tähän, niin meillä pitää olla myös niin kuin intohimo ja kiinnostus tehdä virheitä. Koska niistä virheistä yleensä me opitaan parhaiten ja niistä sitten voi niin kuin se polku voi johtaa siihen jokin breikkaavaan tuotteeseen tai niin kuin ideaan. Se on mun mielestä nykypäivänä sellainen asia, mistä liian vähän oikeasti sit puhutaan enää työntekijöiden kanssa, että kannustetaan tekemään virheet. Et someen laitetaan, että muistakaa tehdä virheet, mutta sitten se työpaikalla se unohtuu. Joo, se on just näin. Ja mun mielestä muutenkin, niin tää Suomessahan, meillähän on hemmetin makeita yrityksiä ja hyvä yrityskulttuuri monesti, mutta sitä aina haukutaan ja mietitään, miksi ruotsalaiset pärjää ja itsellä, kun on vahvasti tanskalaista verta suonissa sieltä suvun puolelta, niin mä koen, että siinä meillä on Suomessa vielä paljon tekemistä. Me uskalletaan niin kuin avoimemmin tehdä virheitä, oppia niistä ja sitten se johtaa johonkin, että se ei ole niin lukittu. Joo, kyllä. Eli tuossa niin kuin sä sanoit, että sulla on nyt tässä vähän muutakin kuin elintarvikkeiden tuonti, että teillä on omaa tuotantoa, tehdas ja sitten teillä on, sulla on noita startuppeja, joilla varmaan onkin sitten, joillain on omaa tuotantoa, joillain ei. Minkälaista se on se ollut toi startuppien ja sen tuotannon oppiminen sitten tässä tuotibisneksen ohessa? No ensinnäkin älyttömän mielenkiintoista, mutta sitten superhaastavaa, että silloin aina kun lähdetään jostain pienestä ideasta liikkeelle, niin ongelmahan tulee siinä skaalautuvuudessa ja skaalautuvuuden niin kuin niiden ongelmien niin kuin ilmenemisessä, että mitä se volyymis tarkoittaa, koska kaikki ruoka-alan bisnekset on sellaisia oikeastaan, että jos et sä niissä saavuta volyymiin, niin ei sieltä tule ikinä sit, niin kuin oikeasti niin kuin tuottoa sille panokselle, mitä siihen niin kuin tehdään. Useita nykyisiä startuppeja, mihin mulla on kiinnostus sijoittaa, että on sijoittanut, niin kaikissa on yhteistä se, että ne on ulkomaille vietävissä. Joo. Ja silloin, kun se on ulkomaille vietävissä, niin silloin sä tietenkin pystyt heti alustasti alkaa miettiä, että se tuotantokin voi olla ulkomailla. Et meidän Suomessa, me ollaan täällä pohjoisessa, niin tää logistiikka monesti voi aiheuttaa ongelmia ja sen takia se pitää miettiä tuonne Keski-Eurooppaan se niin kuin se juttu. Okay. Kuulostaa hyvältä, että saadaan vientiä Suomesta käsin joskus maailmalle. No se on tosi tärkeää, että kyllähän tämä on niin pieni. Ja sitten kun me katsotaan meidän niin kuin ruoka- tai sanotaan trendien vaikka vaikutuksesta ruoka-alaan, niin
se on niin kuin, jos laittaa linjan Tampereelta alaspäin, niin suuri osa tapahtuu siinä alapuolella. Mm. Ja sitten karrikoidusti, kun mennään vielä niin kuin korkeammalle jossain laatujutussa, niin se tulee vielä lähemmäs niin kuin Helsinkiin. Tokihan siellä on Oulu ja Turku ja muuta, mutta et me ollaan niin pitkä maa ja paljon on tyhjää tuossa välissä, että sun pitää onnistua sen tuotteen breikkaaminen niin kuin täällä etelässä, mutta se ei välttämättä tarkoita yhtään mitään bisnestä. Niin, se ei välttämättä niin kuin kanna sitten koko Suomessa. Joo, totta. Mitä sulla on sitten, mitä sulla nyt tällä hetkellä ehkä, mitä sä koet, että sulla muhii mielessä, kun sä oot nyt ehkä tässä startup ja näissä asioissa viimeisimpinä ollut kehityksessä mukana, niin mitä sulla on nyt niin kuin viime viikkojen aikana pyörinyt sun kiinnostuksessa mielessä? No sehän tietenkin joka päivä pitää olla hirveän kiinnostunut erilaisista jutuista, että antureita pitää olla paljon ulkona. Ja sit aika nopeasti mä oon oppinut siihen, että sanotaan nyt näin, että jos vertaisi vaikka jokin musiikkibisnekseen, niin kyllä mä ensimmäisen 30 sekunnin aikana tiedän, tykkääkö mä siitä biisistä vai ei. Tokihan se voisi parantua lopussa, mutta se on sama myös tällaisissa niinku trendeissä ja sit bisnesjutuissa, että vähän on alkanut ehkä suodattaa itse nopeammin asioita kuin ennen. Mutta sitten mulla on nyt ollut esimerkiksi viimeinen 2 viikkoa on tosi intensiivisesti oltu 2 eri startupin kanssa ja toinen on ihan niinku ruokajuttu, missä on mullistava ajatus siitä, että miten tavallista sokeria voidaan korvata erilaisilla jutuilla ja luonnollisilla vaihtoehdoilla. Ja sitten taas toinen keissi on perustuu, että tällä hetkellä puhutaan vertikaaliviljelystä paljon, että miten pystytään hyödyntämään tilaa kerroksittain, niin tämä mullistaa sen vielä, tämä startuppi, eli aletaan kasvattaa niin kuin tolpissa, eli pilaarijärjestelmissä, jolloin se on vielä helpommin hallittavaa, ja sitten ne yksiköt on pienempiä. Mm. Mä itse näen, että 2-3 vuoden sisällä mosia minikasvattamoita alkaa olemaan kauppakeskuksissa, isommissa ravintoloissa, jolla se hiilijalanjälki saadaan lyhyemmäksi. Ei ole kuljetuslogistiikkaa, vaan sä voit sitten ylpeänä niin kuin tarinanomaisesti sanoa, että tuossa huoneessa kasvaa meidän basilikat ja mintut ja salaatit. Näitähän on jo maailmalla. Just tulin Berliinistä yhdestä konferenssista, niin kävin kattoon, niin siellä oli jo siis konsepti, missä asiakas sä tuut sisään ottaa lounassalaatin, niin sulle leikataan siellä kasvaneesta salaatista se salaattiosa ja se panaa kulhoa ja sitten tulee muut täytteet. Eli se on tuotu niin lähelle kuluttajaa. Ja koska kuluttajalla on valtava kiinnostus siihen tuotteen alkuperään, että siellä on se toinen kiinnostus siellä päässä, niin sehän on vahvaa viestintää, kun sun ei tarvitse kertoa, kun sä näet, että se otetaan siitä, että nyt lähti mullat irti. Niin. Ei sun tarvitse kertoa sitä missään, että tää on kasvatettu siellä ja siellä tilalla, vaan ei, kun se on kasvatettu tässä. Just näin, joo. Se on niinku parasta markkinointia, kun se tuote ja se markkinointi on tavallaan yhtä. Niin. Kyllä. Mua kiinnostaa, miten sä, kun sulle leimallista koko ajan otat uutta ja sulle ei niinku yhtään, se vaikuttaa, että sua ei niinku sillä niinku huono tavalla jännitä tai niinku pelota yhtään nämä uudet jutut, niin miten, osaatko sä kertoa, että mistä sä saat sen energiaa aloittaa koko ajan uutta ja motivaation saa aloittaa koko ajan uutta, tai miten sä voisit neuvoa niinku ihmisille, jotka haluaisi ehkä uskaltaa ottaa vähän enemmän lautaselleen kasvua varten rakentaakseen? Niin, jokainenhan voi ottaa vaan sen verran, mitä niinku hartiat kantaa. Mm. Ja sehän ei tarkoita mitään niinku fyysisyyttä tai taloudellisuutta, vaan niinku henkisellä puolella. Et jos sun alkaa nyt jo stressaamaan se, että mitäköhän mun kollega sanoo, että mennäänkö me mihin syömään lounasta, niin sit sun varmaan riskiottokyky on niinku aika matala tietyllä tavalla, niinku, tai sanotaan, että se on korkea, että sun ei kannata lähteä sit muihin stressaaviin. Mutta mulla mä ehkä mentaalisesti tän käännän niin päin, että tämä on niin kuin osa peliä. Et kun mä oon urheillut eri lajeja koko ikäni ja mä oon niin kuin joukkojen urheilija ollut aina niissä kaikissa lajeissa, niin mä koen tämän startup-maailman ja nykyisen bisneksen tekemisen, niin näitä asioita tehdään yhdessä. Mutta jos mä tässä maahantuontibisneksessäkin alkaisin stressaa, niin silloin se olisi myös merkki siitä, että mä teen yksin asioita. Okay. Ja nyt kun mulla on mahtava tiimi ympärillä, niin mä tiedän, että ne hoitaa. Jos mä nyt ajan kolarin tai käyn jotain viikon tai 2 tai 3 pois, niin ei tää bisnes kuole siihen. Ja
sitä ajatusta mä yritän koko ajan viljellä, että jos mä lähden johonkin bisnekseen mukaan, ja, niin onks nää tyypit hyviä? Että mä sijoitan tietyllä tavalla niihin tyyppeihin, koska sit se liike-ideakin voi olla niin, että se oli meidän kaikkien mielestä hemmetin hyvä, mutta siitä ei tullut mitään. Mutta nämä tyypit on hyviä, niin se, mitkä me keksitään siinä matkalla, niin nämä tyypit tekee siitä sit ison bisneksen. Että eihän, katot maailman isompia bisneksiä, jotain vaikka Amazoni. No niin, kaikki sanoo, että sen bisneksen on perustanut Jeff Bezos, mutta ei se ole. Vaan joku sen on keksinyt sen bisneksen ja ehkä jopa epäonnistunut ja sitten on joku osannut skaalaa sen ja tehnyt siitä jättibisneksen. Näitä on lukuisia esimerkkejä. Eli niihin tyyppeihin pitää uskoa ja sitten jos sä uskot niihin tyyppeihin, niin silloin ne pystyy kantamaan sitä. Eli toi sun kysymys, mitä sä äsken kysyit, niin mun niinku selkeä vastaus on siihen, että sul pitää olla ihmisiä, kenen kanssa jaat sitä juttua. Muuten se tulee niinku superraskaaksi. Joo. Et sä sit pysty haaliin montaa. Mutta sitten tässäkin pitää muistaa, että kun sä sanoit, että mulla on monta juttua päällä koko ajan, se on totta, mutta tuotteet voi olla eri, mutta se startupin syntymä ja se elinkaari tietyllä tavalla, niin ne on hyvin samanlaisia. Se, että puhutaanko jossain palaverissa hunajasta ja toisessa puhutaan niin kuin basilikan ruokusta, niin se business siellä takana, mikä pitää suunnitella, niin se on suht samanlainen. Niin mä oon monesti sanonut, että se mun mukaan tulo startuppeihin, niin se on vähän samanlainen kuin, että me ollaan kaikki pelattu Afrikan tähteen pienenä, tai nyt pelataan omien lasten kanssa tai muuta. Mutta jos mä pystyn mahdollistamaan ne meritiet ja niiden käyttämiset, eli saadaan niinku semmosia shortcutteja siihen bisnekseen, koska tämä ongelma on joskus selätetty, tai tässä on mokattu tosi isosti, että tänne ei kannata mennä, niin sillä nopeutetaan sitä startupin polkua ja todennäköisesti onnistutaan helpommin. Eihän se sitä takaa ollenkaan, eihän meistä niinku, meidän just puhuttiin, että pitää tehdä virheitä, niin niitä vaan tulee, vaikka ei niitä haluiskaan. Mutta se mahdollistaminen on oikeastaan niinku se omien kuoppien läpikäynti ja siitä oppiminen. Mietitään jenkkejä, siellä joku hakee duunia. Ne katsoo CV:stä, että sä oot tehnyt konkurssi. Okei, tää pannaan tähän parempaan pinoon, mistä valitaan tyypit. Kun Suomessa se pannaan roskikseen. Niin. Ja se mentaliteetti on vähän muuttumassa, mutta ennen se oli näin mustavalkoista, Suomessa. Ja Jenkeissähän se on ajateltu jo muualla Euroopassa monesti, että tämä on mokannut kerran kunnolla. Tämä ei halua enää mokaa, tämä tyyppi. Ja tämä on oppinut, tämä tekee. Että jos se uudelleen haluaa tämän homman käydä läpi, niin sillä pitää olla se kiinnostus. Sillä oikeasti pitää olla palava kiinnostus siihen tekemiseen. Virhe pitää hyväksyä, mutta ilman kiinnostusta ei kannata tehdä mitään. Niin. Niin se vaan on. Joo, se on varmaan totta, että kun aina näistä tulee, jokaisessa startupista ja ravintolassa varmaan tulee niitä vaikeita hetkiä, niin siinä hetkenä se kiinnostus ehkä auttaa se yli, vai muistatko sellaista ravintolaa tai startuppia, joka on mennyt vaan ihan smoothisti huipulle? No ei varmaan sellaista niinku tarinaa olekaan. Ja kyllä mä sen, niin kuin, jos ihan taakse pakitetaan, niin silloin kun mä ne ensimmäiset ravintolat perustin ja mentiin kovaa ja riitti puhetta palstoilla ja joka paikassa niin sanotusti, niin kyllähän siinä itsellä aina hämärtyy siinä vaiheessa se, että millainen tämä maailma on. Et sehän lähti ihan niin kuin hokistikkinä yhtäkkiä, oli miljoonien myynnit ja uusia ravintoloita tuli ja tehtiin telkkaria, tehtiin kirjoja ja kaikkea sellaista. Mutta se ongelma on aina siellä sisällä, että vaikka sulla on se kiinnostus, niin sulla pitää olla hyviä tyyppejä siinä ympäri, jotka ymmärtää se. Et jos mulla olisi joku silloin sanonut, että mulla olisi ollut, niinku, otetaan näin päin, että jos mulla olisi ollut siinä joku sijoittaja, kun mulla ei ollut, se oli se ongelma, että mä niinku kaiken tein sen oman ja koin, että mä oon niinku todella hyvä tässä. Ja, ja mä olinkin hyvä siinä ruuassa, mutta en siinä bisneksen vetämisessä silloin. Mitä mä koen, että nykyään mä oon paljon. Niin jos mulla olisi ollut joku sijoittaja, joka sanoi, että hei Henkka, tee just sellaista ruokaa, kun oot ajatellut, avataan tämmöisiä ravintoloita, mutta mä haluan, että tähän tulee kontrolleri töihin, tai tähän tulee talousjohtaja, ja että hän vaikka maksaa sen palkat, niin se olisi ollut ihan eri asia. Koska sitten olisi ollut tyyppejä sulla tukena, jotka olisi vienyt sun kanssa sen sinne niin kuin onnistuneesti maaliin. Sitten kun sitä ei ole ollut, niin
sit se vaan näytti ja se meni kovaa. Niin kuin kysyit, että onko kaikki mennyt tasaisesti, niin toi meni tosi kovaa, mutta sitten se tuli myös kovaa niin kuin alas. Ja startupithan menee niin kuin ihan näin. Ja startupeissahan suurin osa, mihin mä huomaan nykyään, niin on semmoinen ongelma tullut, että moni vaan miettii rahoitusrundeja. Eli se tuote ja tuotteen kehittäminen monesti jää tekemättä. Eli loppujen lopuksi tässä tullaan tähän päivän aiheesta ja kiinnostukseen, niin se taitaa itse asiassa se kiinnostus kuolla aika nopeasti. Kiinnostus tehdä hyvä tuote markkinoille, vaan sitten on se hemmetin alkuajatus, mutta sen jälkeen aletaan vaan miettiä sitä rahaa. Joo. Niin, jos se menee ikään kuin väärään suuntaan, niin sitten tulee väärä versio, sitten yrityksen tarkoitus on kerätä rahaa, niin se ei olekaan enää se ehkä kiinnostavaa muille. Mutta tuossa mä huomasin, että tuossahan on sama vähän mekaniikka, että mitä sä tarjosit ravintoloille näitä raaka-aineita tämän maahantuonnin kautta, niin nyt sä teet startupeille sijoittajana sama, että sä oot ollut siinä perustajan paikalla, sä tiedät, mitä sä tarvit, niin sä pystyt niinku syöttämään niille lapaa ehkä sitä, mitä ne haluaa. No, hyvin kiteytetty, näin mäkin sen niin kuin koin ja sitä mä haluan heille kertoa, että kun sijoittamistakin on montaa niin kuin tapaa. Voithan sä sijoittaa ja sanoa, että no mä osallistun 2 kertaa vuodessa hallituksen kokoukseen, eli ulkoistat itsesi kokonaan, mutta se ei ole taas mun tapa tehdä. Niin. Ja sitten nämä kaikki, missä mä oon mukana, niin sitten kun sä meet niin kuin alkuvaiheessa siihen, niin niitä pitää olla useita, koska joku niistä breikkaa. Eihän niistä kaikki breikkaa kumminkaan, sellaista ei semmoista tapahdu maailmassa. Niin sit sieltä voi joskus jotain tullakin, mutta kyllä tämä on, niin kuin, jos miettii tätä startup-puolta, niin sehän on verta, hikeä ja kyyneleitä niin sanotusti, että et sitä saadaan eteenpäin. Mut mahtavia tyyppejä ja kun itsellä alkaa ikää tulee koko ajan joka vuosi meille lisää, niin on makea nähdä sitä uutta intohimoa ja kiinnostusta, koska sitähän sä itse haluat imeä ittees. Niin. Ai vitsi, ja mä muistan toi jutun ja näin ja siitä se menee sitten, niin. Siirtyy omaan niin kuin pankkiin. Joo. Okei, hei, kiitoksia kovasti tästä. Onko sulla vielä mielessä jotain, mitä sä haluaisit sanoa tästä aiheesta tai lopuksi? No ei, ollut mukava. Nopeasti aika menee ja kiva on niin kuin jutella, mutta ei mulla muuta. Pitää vaan muistaa aina, että sulla on pakko olla kiinnostus siihen, mitä sä oikeasti teet. Ja sitten mikä mä haluan sanoa niin kuin kaikille, mikä mä oon oppinut itse, että on ihan ok, että kiinnostus lopahtaa joskus. Ja aina voi aloittaa uusia juttuja, mutta mieluummin aloita uusia, mikä sua sillä hetkellä kiinnostaa, kuin se, että sä jatkaisit jotain, mikä sua joskus kiinnosti. Koska se kuolee, se näkyy siinä bisneksessä, se näkyy sun alaisille ja muille. On ok myydä firma siinä vaiheessa, kun sua ei enää kiinnosta. Tai on, ja siirtyy johonkin seuraaviin asioihin. Niin, että vanhaa ei kannata potkia. Niin, ei myöskään tietenkään vanhaa kannata niin kuin lopettaa, mutta sitten ei kannata itselleen valehdella, että tämä vielä mua kiinnostaa ja sä sanot muille osakkaille tai jollekin, että no mä haluan jatkaa tässä toimarina, että tämä on niin kuin makea tai tämä on. Ja sitten oikeasti sä mietit vaan, että mihin sä menet niin kuin lounaalle tänään. Niin. Se on ihan ok niin kuin sanoa myös, että ei mua enää tämä kiinnosta. Joo. Se ei tarkoita, ettei sun olisi aikanaan kiinnostanut, että sä oot ketään siinä niin kuin huijannut. Niin. Mutta se loppuu aina joskus. Okei. Okay. Kiitos. Kiitoksia. Yes. Kiitos.